Jaha, tervetuloa taas somedyykkaukseen, sarjaan, jossa mä tutkailen meidän vieraiden sosiaalista mediaa ja vähän ihmetellään yhdessä, että mitä sieltä oikein löytyy. Tällä viikolla vieraana Sami Kieksi. Tervetuloa. Kiitoksia. Tää ensimmäinen kuva oli semmonen, että nostalgiapärinät pärähti suorastaan ilmoille, kun näin tän, ja tässä on käsittääkseni miitti menee. Joo, tossa on miitti meneillä ja siinä on kyseessä Happo Hotellin 3A-miitti. Ja idea lähti oikeastaan siitä, kun aloin miettiä, että onkohan jotakin muita somekanavia, missä voisi jengiä virtuaalisesti miitata ja vaikuttaa, niin mikäs muu kuin Happo Hotelli, vanha kultainen paikka, ja sinne sitten miitti järjestettiin ja hyvin on populaa, niin kuin kuvasta näkyy. Happo Hotel on siis olemassa vielä? Kyllä. Menee kyllä 12 kiinni tuo Suomen Happo Hotel, se on vähän ikävä juttu. Onko niitä muu? Eikö se ole ihan suomalainen juttu? On, mutta siis se on myöskin kansainvälisenä palveluna toi Happo Hotel, joka on suositumpi kansainvälinen. Kansainvälisenä. Ja se ei sulkeudu 12 keskiyöllä. Mutta Eikä kolmeltakaan? Eikä kolmeltakaan, mutta me ollaan nyt täällä Suomen Happo Hotellissa tässä kuvassa. Ja siis Suomessa on Happo Hotel -käyttäjiä? Kyllä, niitä on, mutta mä oon ehkä tuonut muutamaa niitä lisää, kun näitä miittejä sinne välillä tehty. Se reaktio oli kyllä niin kullan arvoinen, kun mä sanoin, että nyt mennään Happo Hotellin miittiin, niin siellä tuli niin kuin, että ei vittu, mitä sä niin kuin meinaat. Ihan legendaarista. All right. Seuraava kuva on kerro ite. Tää on Tampereen teatterista. Siinä on Heikki Nousiainen, näyttelijä, toi vanhempi mies tossa ja sitten minä. Ja näytelmä on semmoinen kuin Hullu kuningas. Oli tuossa Tampereen teatterin päänäyttämällä 2009 ensi ilta, jos mä oikein muistan. Ja näyttelin siinä Yorkin herttua, eli prinssiä. Näytelmä kertoo George III. Englannin kuninkaasta, joka tuli hulluksi. Okei. Onko tämä se kuningas? Joo, tämä on se kuningas. Joo. Meillä on tässä meneillään sellainen kohtaus, missä tämä kuningas on jo niin kuin se onnut ja vetää sitten poikansa eli tämän prinssin keskellä yötä sängystä ylös ja lähtee pitkin palatsia sitä vetämään kädestä ja huutaa, että Lontoa tulvii. Ja mähän nyt oon siinä sitten vähän silleen, että vähän itkettää ja näin. Vähän surkuttaa tuommoinen lisäpappa sekos. Niin. Millaista tuommoinen niinku on näyttelmä? Mä en ole koskaan näytellyt missään. No kyllä, mä ainakin sanon, että parhaimmillaan näytteleminen, siitä saa aika isot kiksit niin kuin siitä, että kun siinä onnistuu siinä duunissa, niin kuin varsinkin niin kuin teatterissa, kun isossa teatterissa näyttelee, niin yleisö on siinä niin kuin sun edessä ja jos sä pystyt tavallaan koskettaa sitä yleisöä, niin kyllähän se on hieno fiilis. Et mahtavaa hommaa, mutta kyllä siihenkin kyllästyy niin kuin kaikkea elämässä varmasti. Että oliko nämä ihan rahallisia hommia? Joo, kyllä oli. Joo. Mutta ei mitään isoa rahaa sillä niin, nyt tiedän, niin. Mutta kyllähän sen opiskelijana, kun silloin media-alaa opiskeli ja sitten samaan aikaan sain ton ison roolin tuosta niin kuin ammattiteatterissa, niin olihan se niin kuin muutenkin mahtava homma kokemuksena ja opetti paljon. Sai olla siellä justiin Nousiaisen Heikin kanssa, joka on yksi parhaita näyttelijöitä. Kinnusen Heikki näytteli samassa näytelmässä kanssa ja Mastomäen Turkka ja tämmöisiä varhoja legendoja. Kyllä siitä vähän rahaakin sit sai, että kyllä sillä rahoitti opiskelua ihan kivasti. All right, viimeinen kuva. Ihan mun mielivaltaisella päätöksellä, koska maailman paras asia. Kissa, joo. Kuka hän on? Hän on kissa, en muista nimeä nyt. Mitä? Tos sun somesta? Joo, niin on. Mä luulen, että on sun kissa. Ei oo mun kissa, se on mun äidin kissa. Miten sä et muista äidin kissan nimeä? Eikö, niitä on niin paljon niitä kissoja sillä ollut. Ja niitä on 3 tommoista kissanpentua. Ja eikö 4? Ja sitten yksi semmoinen vanhempi kissa, sit sillä on 2 koiraa ollut aikaisemmin, niin ei niitä niinku muista millään. Niin noita. Mut se on joku pörri se taisi olla. Pörri? Sanotaan pörri. Aika yllättävä kissan nimi. Joo, mutta se on kissa. Ei ole tällä hetkellä omaa kissaa ja syy on siinä ihan se, että kun mä liikun paljon ja mun mielestä kissa ei välttämättä sit kuulu sinne kerrostalon asuntoon tai mihinkään tämmöiseen venailee. Sitten kun mulla on joskus oma kotitalo jonain päivänä, kun mä oon rikastunut näillä omilla somehommilla, niin sit mulla on iso talo ja sit mulla on siellä eläimiä niin ja ne pääsee luonnossa kulkemaan. Oikein. Ja ne oli siinä nämä kuvat ja okay. Erittäin suuret kiitokset, Sami Kieksi. Kiitoksia. Me nähdään ensi viikolla. Wow! Niin oli.